sen pelko on kutonut harmaan seitsemänsä toiveiteni ympärille. Mä oon Ninni Perko ja mä oon tehnyt Jäljet nimisen biisin tänne Zodiaan sivuaskelfestarille. Ja nyt se tulee uusintaan toukokuussa. Miksi väkivalta, niin se on ollut mulle sellainen, ei pelkästään väkivalta, mutta ylipäänsä yhteiskunnalliset aiheet on ollut tosi tärkeitä. Et mä tykkään työskennellä yhteiskunta-aiheisesti ja ottaa sellaisia aiheita, jotka mä oon käsitellyt työttömyyttä ja syrjäytymistä ja luetias mitä kiireen keskellä elämistä. Ja nyt sitten väkivalta on semmoinen, jota mä oon tosi pitkään tutkinut ja seurannut. Niin siksi. Ja sit mua rupesi kiinnostaa ne jäljet siinä. Enemmän kuin se, että mitä väkivaltaa tehdään ja miten ihmisiä lyödään tai ollaan lyömättä. Ja sit tuntuu, että tapasi hirveän paljon ihmisiä, että tuli jotenkin tosi paljon vastaan sellaisia ihmisiä, jotka on kokenut sitä jollain lailla ja elää sen aiheen kanssa, elää väkivallan jälkien kanssa. Ja sitten tuli sellainen myös, näki, että sitä on tosi paljon ja sitten se on hirveän monisyistä, ne väkivallan jäljet, koska väkivalta on niin monenlaista. Että ei ole pelkästään sitä, että konkreettisesti lyödään monenlaista manipulointia ja seksuaalista väkivaltaa tai erilaista henkistä väkivaltaa, taloudellista väkivaltaa, sitten niiden kaikkien jälkiä mä rupesin seurailemaan. Mutta sitten kun mä aloin puhua siitä, että mä oon ajatellut tehdä tämmöistä teosta, niin sitten eri ihmiset, jotka kuuli siitä, sellaisia ihmisiä, joita mä olin tuntenut, mutta joista mä en tiennyt, että niillä on sellaista taustaa, niin ne alkoi puhua mulle ja pyytää, että he vois keskustella mun kanssa kahdesta. Ja sitten se lähti vähän itsekseen se, että yhtäkkiä mulla oli sellainen sähköpostirinki, joiden kanssa mä kirjoittelin näistä asioista ja kyselin ja haastattelin ja mä sanoin, että mä käyttäisin tässä teoksessa tätä materiaalina, tätä tietoa, mitä mä saan. Ja he halusivat kertoa siitä sitten tällä tavalla. Ne kulissit pitää hyvin, että ihmisistä ei näe sitä kyllä päällepäin. Tuntuu, että ei halua loukata ketään, joka on kokenut väkivaltaa. Et mä en halua tehdä mitään sellaista, mikä on jotenkin loukkaavaa tai mihin ei millään lailla samaistuta. Et se oli sellainen iso työ, mikä mä kävin itteni kanssa tekijänä tässä. Ja siksi se taas toi hirveästi pohjaa, että puhu niistä ja kerto vähän siitä prosessista ja mihin ollaan menossa. Ja nyt on tällaista. Ja mä kerroin siitä tarinasta, jonka mä olin kirjoittanut kaikkea, niin sit se antoi itselleen taas voimia jatkaa. Teos lähti alun perin liikkeelle silleen, että mä keskustelin mun yhden ystävän kanssa, joka on kuvataiteilija. Että meitä molempia kiinnosti tämä sama aihe. Me lähdetään yhdessä tekemään sellaista työtä, missä ne kuvalliset elementit on yhtä vahvoja kuin tanssilliset elementit. Ja sitten mä itse lähdin siihen tekstiin jossain vaiheessa. Mä jotenkin jätin sen tanssia ja mun rupesi kiinnostaa se, koska mä mietin, että millä mä saan, kun tämä aihe on tällainen, millä mä saan sen aiheen välitettyä, jos siellä on liikettä pelkästään. Eli mä lähdin kirjoittamaan Anskille monologia siihen ja siitä tuli aika pitkä. Ja siihen mä sitten jäsensin kaikkia niitä asioita, mitä mä olin löytänyt tässä tämän aiheen sisältä, että mihin mä halusin tiivistää sen. Sitten me luotetettiin pikkutytöllä sitä tekstiä ja se oli niin hieno kuulosta, että sitten mä rakastuin siihen täysin, siihen pikkutytön äänensiin, että mä haluan tämän sinne lavalle. Lattia meidän edessä on pitkän mustan varjon alla. Se olen minä. Minusta tulee iso auringon hävitessä. Siellä oli aina vaihtelevissa määrin vislavaa ja sitä mun tekstiä. Ja mä käytin sitä mun tekstiä itsekin pohjana, että mä rakensin dramaturgian siihen teokseen sen pohjalta. Kaikki sieltä tekstistä, mitä ei tarvinnut sanoa, niin mä otin pois ja siirsin sen toiminnaksi lavalle. Tai sitten se on kuvina siellä tai lavastekankaassa tai äänimaisemassa valoissa. Et se tulee jollain muulla. Että joku taidemuoto kertoo sitä tekstiä koko ajan. Ja sitten siinä tekstissä on tosi paljon varjoja. Mä puhun siinä paljon varjoista ja kun sen tytön varjo kasvaa ja varjo on metaforana sille, että sen varjo kasvaa, minusta tulee iso auringon hävitessä, että se tyttö tulee isoksi, kun se jää yksin yöllä, että sen on pakko olla isompi kuin se on. Semmoisia käytettiin sitten, että siinä on varjot alusta loppuun siinä teoksessa tosi vahvana ja sitten sinne tuli varjokangaskin sen takia. Niin sitten siellä oli niitä teemoja, mitä mä lähdin löytämään, että mitä väkivalta voi olla, että mitä siitä seuraa. Sitten seuraa näkymättömyyttä ja ristiriitaista käyttäytymistä, ulkoa ohjautuvaa käyttäytymistä. Ihmiset on ollut aika vaikuttuneita ja tykännyt, että mä oon saanut pääosin positiivista palautetta. Ja sitten siellä oli yleisössä myös semmoisia ihmisiä, joiden kanssa mä oon keskustellut ja muuta tämän väkivallan kanssa ollut tekemisissä. Ne on olleet tosi liikuttuneita.